Saavuttiin Lappeenrannan lentokentälle. Tää on tosi pieni ja täällä oltiin tosi tarkkoja. Aika pieni lentokenttä. Hyvää huomenta Poltsanosta. Meidän ensimmäinen matkakohde. Tässä näkyy vähän meidän huonetta. Me tultiin joku soluun. Yhteiset vessat ja yhteiset kylppärit, pesuihkut. Meillä oli aikamoinen matka tänne. Kello on Italian aikaa 12. Me ollaan kävelemässä meidän hotellille, mihin on 3 kilsaa. Meidän piti ottaa taksi, mutta siinä oli ihan jonoa, niin ei otettu. Niin vähän sketseissä paikoissa mennään. Jos me äsken ajateltiin, että me ollaan getospaikassa, niin me ollaan ainakin getospaikassa. Mutta ei ole enää kuin kilsa hotellille. Onko tää oikein ovi? Me oltiin siis eilen yötä Bergamossa, kun me tultiin lentokentälle vasta niin myöhään. Ja sitten me eilen tultiin junalla tänne. Saavuttiin junaan. Oltiin ensin, meillä oli joku tunti aikaa olla juna-asemalla. Ja sitten me oltiin yhdellä asemalla. Ja mä ajattelin, että okei, tää on semmoinen asema, vitsi meillä tulee hyvä matka. Oli väärä asema. Me oli joku vartti aikaa. Me mentiin toiselle asemalle. Sekin oli väärä asema. Ja sitten meillä oli tyyliin 4 minuuttia, 5 minuuttia aikaa ja löydettiin oikea asema. Mut universumi on meidän puolella. Meillä on tässä junassa nyt 2 vaihtoa ja sitten me ollaan Bolzanassa. Ollaan Verona Porta Nuovan asemalla. Junaan olisi pitänyt lähteä 20 minsaa sitten, mutta tähän ei ikinä tullut junaa. Ja nyt meidän tohon raiteelle tuli juna, mutta se on väärä juna. Katsotaan minne me päästään. Tänään me ajateltiin mennä vähän vuorille tai katsoa päästäänkö me. Katsotaan mihin matka vie. Huomenna sitten Boloniaan. Siellä me ollaan kans 2 yötä. Saavuttiin eilen Bolzanosta Boloniaan. Nyt me ollaan Kortisellassa. Tultiin eilen siis 3,5 tunnin junalla suoraan sieltä Bolzanosta tänne. Ja käveltiin sitten asemalta 5,5 kilsaa. Huomenna meillä on bussi Firenzeen. Me ollaan siellä 1 yö. Odotan kyllä Firenzeä, koska siellä on ehkä hotelli, missä me ollaan. Toki en tiedä minkälainen se on. Mutta tää on aika sketsipaikka, missä me nyt oltiin. Tän päivän yöpaikka. Tai siis seuraavat 2 yötä. Rappukäytävät. Welcome. Excuse me. Täällä on meidän kylppäri. Löytyy meillä täällä kuitenkin kahvia, mut ei mukeja. Tässä on meidän paikka. Tervetuloa meidän huoneeseen. Täältä näyttää Day 3 illallinen. Meillä on vaan tämmöiset lusikat, mitkä me saatiin yhdestä jätskistä sieltä Bolzanosta. Viitu tilas pastaa, mutta ei mitään hajoa mitä tuolla on. Tänään me mentiin tonne Bolonian keskustaan ja shoppailtiin ja syötiin.
Ollaan kiertelemässä ostamassa paitoja. Piitu posti semmosen sinisen paidan. Voit tehdä Oltiin siellä ostamassa niitä. Niin eka kauppa sanoi, että ei tarvitse tulla takaisin. Ja toka kauppa sanoi jotain tyhmät jotkut. Varmaan italiaksi jotkut lehmät. No shopping here. Mä mietin Italia, I love Italia, koska en nyt enää rakasta Italiaa. I hate Okay, we love Italia. No. Beautiful. Me käytiin jäätelöllä. Otin Blackberry jäätelön. Ja siis ihan tiedoksi toi on niinku mun tekemä mekko. Mä tein itellin tollasen ja Piitulle tollasen. Ja tää on nyt mun ensimmäinen kerta, kun mä käytän tätä mekkoa. Ja todennäköisesti viimeinen. Tänään pyykkäyshommia. Seuraavat 3 yötä kivassa pikkukämpässä täällä Genovassa. Täällä on aika kaunista. Meillä on aika kiva vessakin. Tänään on mun synttärit. Me mennään synttäritrinkeille ja syömään ja jonnekin tonne rantsulle kävelemään. Tultiin Milanoon. Junassa oli ehkä 25 eri tunnetilaa, koska alkujunamatkasta me saatiin tietää, että palat nyt niitä heti. Alkujunamatkasta saadaan tosiaankin tietää, että meidän Milanon kämppä peruttiin. Mutta onneksi me saatiin nyt uusi kämppä. Tää on ehkä jopa parempi kuin se aikaisempi. Tää on tämmönen pieni yksiö. Löytyy pyykinpesukone. Tänään me aiotaan pyykätä ja laittaa ruokaa, koska meillä on oma pikku keittiö ekaa kertaa. Tervetuloa meidän päivällispöytään Milanoon. Astaa, missä on siis pestoa ja suolaa. Mitä matkalla ollaan tehty, missä ollaan oltu ja mikä on niinku paras? First trip to Italy. Joo. Ensimmäinen hotelliyö me oltiin Bergamossa, 3/5. Se on myös 3/5. Positiivinen, sinne oli siis helppo päästä sisälle. Meillä oli oma suihku, meillä oli oma vessa. Joku ilmastointi. Joku hälytys piippasi yöllä, mutta joku kävi jättää senkin pois. Niin siis ihan jees. Ei mitenkään hirveän kodikas eikä erikoinen, mutta semmonen niinku... Siellä oli kyllä kaikki. Legat. Kaukana ottaa tuolta lentokentästä. Jep. Ja siellä oli yöllä vähän pelattaa kävellä. Seuraavaksi me mentiin sitten Bolzanoon. Me oltiin siellä 2 yötä. Joo. Me oltiin Iceman Roomilla. Rooms. Rental. Siellä oli vaan huoneessa sänky.
Mut legit sekin on niinku 3/5. Koska se oli tosi hyvällä sijainnilla. Sinne oli suht helppo päästä ja mekin siis, kun me mentiin sinne, niin Respa oli mennyt kiinni ja me oltiin ihan paniikissa. Mulla oli 1% akkuu ja mä olin ainut, kellä se varaus oli. Ja sitten ne olikin laittanut mulle viestin, että niillä oli joku avain jossain kirjekuoressa. Siis se oli ihan kuin jossain niinku Amazing Gracessa, mutta kun me päästiin sinne. Mut sit miinuksena se, että ei oo omaa suihkua ja sitten sinne voi tulla kuka vaan. Mutta siellä oli tosi rauhallista, kun me oltiin siellä. Joo, 3/5. Mitäs sitten? Laghetti di Cortisellalla. Ai niin, Bolognassa. Bolognassa. 1/5 ehkä. Okei, 1/5. Paska sijainti. Se oli solu. Sen kämpän vuokraaja asui siinä meidän viereisessä huoneessa. Ehkä. Heinäsirkat siritti yöllä, höllö ulisi yöllä. Ei ollut ilmastointia. Junarata oli ihan lähellä, mutta mua se ei vähän häirinnyt. Se oli ehkä hyvä, että junarata oli lähellä, niin pääsi niin nopeasti tuossa. Eli se on plussa. Bolognasta me mentiin sitten Firenzeen ja me oltiin siellä Hotel Cordovassa. Firenzessä puhuttiin kyllä eniten englantia. Siellä oli mukavimmat niin asiakaspalvelijat. Oli ehdottomasti. Siellä oltiin mukavia. Kyllä. Siellä oli ilmastointi, mikä on plussaa. Oma suihku, oma vessa. Oli hyvällä sijainnilla. Mä sanon 3,5/5. Joo. Ainoa miinus oli se, että siellä oli vähän likasta ja se ei ehkä ollut hirveän kodikas. Sitten me mentiin Pisaan. Siellä me oltiin Hotel Leonardissa. Asiakaspalvelija. Hei, se oli ihana. Ihana huone. Kyllä, ilmastointi, Kyllä. oma vessa. Oma suihku. Lavua- Älyttömän hyvällä sijainnilla. Ainoa miinus. Lavuori meni tukkoon. Ekana iltana. Se saa ehkä 4/5. Joo. Genova. Gallia Rooms. Apua, nyt mä en muista. Siniset seinät. Ai niin! Se oli tosi kiva. Niin oli. Ehdottomasti siistein. Joo. Ja tosi hyvällä sijainnilla. Omat vessat, omat suihkut, ilmastointi, puhtaat lakanat ja kaikki puhtaat oli. Ihan hyvät ohjeet oli löytää se kämppä. Oli. Sitten me tultiin Milanoon, missä me ollaan tällä hetkellä. Meidän siis piti mennä semmoseen Colorful Studio juttuun, mutta sitten siellä tuli jotain ongelmia ja ne peruutti sen. Hyvin järjestyi kaikki. Ja täällä on silleen niin kuin kaikki mitä kotiin tarvii. Mikro, vedenkeitin, kahvinkeitin. Joo, hyvä sijainti. Ihan helppo oli löytää. Mitäs huonoja puolia? Pieni sänky. Ei ilmastointia. Ei ilmastointia, huonotuntuiset lakanat. Ja ihan noi ikkunajutut. On. Siis aivan noita pitää pyöritellä. Joo. Niin ehkä tää saa 3,5/5. Joo. Tai ehkä 4 koska täällä on kaikki keittiöt ja pyyhikone. Okei, joo 4-5. Tänään on ensimmäinen päivä meidän 2 viikon reissulla, että aurinko ei paista. Tai siis päivällä se paistoi, mutta ei nyt enää illalla. Ja aika hyvin on mennyt 2 viikkoa ihan aurinkoisissa tunnelmissa.